Elli Laurila on jättänyt nimensä Forssan ja koko opistoliikkeen historiaan. Ennakkoluulottomana ja todellisuudentajuisena naisena Laurila pääsi lähelle oppilaitaan ja voitti näiden luottamuksen. Forssassa vuonna 1922 sivistävien opintojen rinnalla aloitettiin antamaan opetusta ihmisten jokapäiväisistä tarpeista käsin. Oli osattava laittaa ruokaa ja tehdä vaatteita ja kodin tekstiilejä. Lauri Uusihakimo toi rehtorina opistoon lisää musiikin, teatterin ja kirjallisuuden harrastusmahdollisuuksia. Opiston juhlissa esitettiin rehtorin kirjoittamia näytelmiä. Varsinkin Koijärvi oli innokas tekemään näytelmiä koko kylän voimin. Mökki Tammelassa Pyhäjärven rannalla oli kesätoiminnan keskipiste hankkimisestaan vuodesta 1925 lähtien. Alusta asti Forssan työväenopistoon kuului innokas toverikuntatoiminta. Kaikki olivat valmiita tekemään työtä yhteisten päämäärien ja hyvinvoinnin eteen. Tämä kaikki tapahtui opinnollisessa mielessä ja tapakulttuuria harjoitellen. Toverikunta liitti Forssan työväenopiston osaksi koko valtakunnallista opistoliikettä.